viesti tuli meidän 70-vuotiaana kuoli entinen kansallisen teatterin näyttelijä Ivan Hakana. On kuollut entinen suomalaisen dramateatran näyttelijä Ivan Fjodorovic Hakana. Hän oli loppunut Petroskoin kulttuuriopiston suomalaisen dramateatran studien ja teatras vuodesta 1971 vuoteen 2006 asti. 35. rodovuudessa Ivan Hakana osoitti pel 60 Hakana kuoli 10. päivä sulakuudu 70 kähisen pitkän voimattomon jälkeen. Prošajaksa hänenkel saun saa 14. päivä sulakuudu voilna uli 4. 11. 12. 12 jossussa. Ivan Fjodorovic Hakano panna Mo Prežan rajanan viidenan kylä Kalmisto.